Mutta ehkä pidemmittä puhetta. Aloitetaan ensimmäisellä vieraalla. Pitkäaikainen Heinolan valtuuskunnan jäsen ja kontra-amiraali EVP. Timo Johtila. Kiitoksia. Kiva olla täällä. Pitääkö aloittaa urheilukysymykseltä, että miltä se tuntuu? Tässä oikein ollaan nyt juonittelujen jälkeen. Oikein hyvältä. No. Me ollaan vieraalta pyydetty erilaisia valokuvia ja lähdetään Timonkin tarinaan vähän valokuvien pohjalta penkomaan niin sanotusti. Tämä Timo syntynyt 58. Heinolassa, oltiin ihan paljon selkaa ne Heinolalla. Joo, näin on päässyt tapahtumaan, vaikka niin kuin tuossa varmaan jutellaan enemmän, niin perhe sinänsä on tullut tänne 50-luvulla ja itse sitten 58 putkahtanut maailmaa toisena lapsena perheeseen. Joo. Miten saadaanko me perhekuvaa sieltä näkyvään? Siinä iso sisko kerkesi syntyä muualle ja saat sitten Katraan ensimmäinen Heinolassa syntynyt. Sun vanhemmat tapas osuuskauppakoulutuksessa ja sitten vanhemmat tuli perustamaan tänne osuuskauppaan. No näin se meni melkein. Eli he tapasivat tuolla koulutuksessa Helsingissä äiti Lovisasta ja isä Raumalta evakkoja tuolta Räisälästä, mutta Raumalla oli kotitila sitten isovanhemmilla. Ja isä koulutettiin myymälähoitajaksi ja äiti ja kirjanpitoon ja tuoltaisiin asioihin. Ja sitten ne aulassa tapasivat siinä tauolla katseet toisensa ja loppu tiedetään. Mutta ei he sitten halunnut jäädä osuuskauppaa pitämään sinne Rauman suunnalle. Ehkä se oli äidille haasteellista, hän oli ruotsinkielinen ja eri kulttuuri, niin isällekin, koska hän oli karjalaistaustaa ja verta, niin se Rauma ei ollut ihan sille tuntuva paikka ja saivat rahoitusta sitten, että ostaa kauppaliikkeen ja semmoinen löytyi kiinteistö Heinolasta tuosta Teboidin alapuolelta ennen telakkaa, se oli iso puurakennus ja ne tulivat sitten siihen 50-luvun alun jälkeen ja no, silloin oli jo tyttö mukana siskoja. Pitivät siirto- ja sekatavaraliikettä, siirtomaa ja sekatavaraliikettä. Sun isään myöhemmin siirtyi toiselle liiketoiminta-alalle ja perusti yrityksen, joka vaikutti aika pitkään tällä. Joo, Heinola alkoi sitten teollistua 50-luvun lopulla ja ajattelin, kun nostan kerrostaloja ja hän oivasi sitten, että tämmöinen kiinteistökauppa voisi olla se helpompi tapa saada leipä kuin kaupanpito kylmässä talossa Jyrängössä siihen aikaan, mutta kiinteistövälittäjäksi ryhtyy. Tässä seuraavassa kuvassa niin te olette pihapiirissä lasten kanssa. Millaisia mielikuvia millainen lapsuus Heinolassa oli viettää? Se on 60-luvun alkuun. Älyttömän turvallinen ja rauhallinen sellainen. Täällä oli aina kavereita, niin kuin tuostakin näkyy. Siinä on Kuokan Hannu ja Tarja ja Järvisen Jari. Ja sellainen, että ei tarvinnut niin kuin missään vaiheessa miettiä, että ei olisi pidetty ja tykätty ja yhteisön jäsen. Ja aina oli niin kuin kiva puuhata yhdessä. Se leimasi sitä lapsuutta aika paljon. Friendly ympäristö. Mutta nuoruuteen kuuluisi aika paljon liikkumista, muun muassa hiihtoa. No joo, sanotaan näin, että siinä ehkä vaikutti enemmän äiti ja sitten äidin sisko, joka muutti tänne myös ja hänen miehensä ja sai niin kuin hiihtokoulutusta jo pikkupoikana aika paljon. Niinkin paljon, että 6-vuotiaana sitten hiihdettiin tuonne Ilveslatua Vierumäelle ja vielä takaisin. En ollut perheestä heikoin, että isällä teki tiukimpaa toimistotyöntekijällä kuin nuorella innokkaalla hiihtäjällä. Mutta tosiaan oli semmoinen, täällä Heinolassa on niin paljon, mitä täällä voi harrastaa. Mutta hiihto oli yksi, mikä jäi mieleen ja edelleenkin pysynyt kaikkien telemarkia ja laskettelukurien jälkeen, niin nyt on palannut taas pertsaa ja karvopohjiin. Seuraavassa kuvassa vissiin kuvata ja lapsuuden kodissa Tonnolassa. Niin, tää on vielä kauppakatu 27 tuosta Rinteestä, jossa tosiaan kerrostalossa riitti lapsia ja synttärit oli aina iloisia tapahtumia. Niin tietysti on nykyisin, mutta on vähän sama tilanne, että hampaat alkaa olla 1-2 niin kuin tuossakin. Seuraavassa kuvassa
taitaa olla teidän rakkaalta, niin kuin voisi sanoa, kesämökkipaikalta Hujansalosta. Ja eikö tähän veneeseenkin liity joku tarina? Joo, Hujansalon isä rakensi kavereidensa kanssa. Se oli semmoinen pieni saari, koirasaari, jossa nykyisinkin on punainen mökki, kun ajan siitä ohi metsästämään, niin aina tulee haikeana katseltua. Ihan todella pieni saari, mutta sitten siellä oli tarve uudelle veneelle, vanhakin oli ihan hyvä, mutta pappa, kun jäi maanviljelijähommista pois siellä Raumalla, niin me linnoittautui navetan vintille ja alkoi veistää veneitä, eli sai toteuttaa itseensä vihdoin eläkkeelle. Ja kysyi sitten kerran muuta, että minkälaisen veneen mä haluaisin. Mä olisin semmoisen, missä saa moottorin perään. Ja hän sitten teki mulle veneen. Oli 8 vuotta silloin. Se oli kyllä hieno juttu. Tämä on sun ensimmäinen vene. Joo. Sä sitten liikutte aika paljon, mutta teillä oli ihan urheiluseura ja sä olit monessa urheiluseurassa mukana tässä. Seuraavassa taitaa olla ihan meidän pelittä painotussa. Onko siinä jotain tuttuja vielä? No joo, tämä on sillä lailla lämmin kuva, että tuossa on voitettu senioreissa piirimestaruus. Oli aina isoin tavoite, ei maailmanmestaruutta väliä, mutta jos reipas saatiin lyötyä, niin se oli kova juttu. Ja niin se kävi tuossa C-jutuvassa. Siinä on semmoisia kavereita, kun Klaus Suensaari tuossa mun vieressä takana vasemmalla oikealla puolella vaaleakultinen, joka on myös paluumuuttajia tänne. Heinola on vähän kauempaa kuin minä, eli New Yorkista asti. Ja sitten siellä on Lumelan Pekka, joka oli mulla kesäharjoittelu parina. Ja Pekka oli hirveän mukava ja raskas. Tämä raskas tulee siitä, että me piti kantaa reppuselässä toisia meille. Ja ei kyllä mieli. Pekastahan tuli sitten Jyppi liigapelaaja. Joo, tehän pelasitte aika paljon kaikenlaista pihaa, tossulätkää, pipolätkää. Joo, semmoista höntsäkiekkoa ja ilman luistimia tuolla Tommolan alakentällä. Se oli semmoinen jännä, että siellä oli joka lauantai sunnuntai ja monesti iltaisinkin, niin pelattiin ja liukasteltiin tossujen kanssa. Ja siellä oli hauska porukkaa. Käsityksen mukaan teillä oli ihan maailmanluokan selostus. No meillä oli hyvä se, silloin jo niin pantiin merkille, että yksi kavereista niin ei voi tehdä mitään se mailan kanssa kertomatta koko ajan, että nyt syöttää, nyt vetää, nyt lämää. Ja sitten siitä kävi ilmi myöhemmin, että hänhän selostaakin tuolla meillä näitä maailmanmestaruuskisoja, Antero Mertaranta. Mutta ei se osannut olla puhumatta silloin. Toinen harrastus, joka sulla oli aika rakas, liittyy vähän jo tuohon äskeiseen veteen. Seuraava kuva kertoo purjehduksesta. Sä taisit mainita, kun me puhuttiin, että tämä on kuvituskuva. Joo, sillä lailla tuossa vähän feikkiä, että toi Rantasen Jari ei ollut kippari tuossa veneessä, kun se on mun vene, mutta mä halusin päästä kuvaan, että mä menin tänne Keulille, eli Keulimaan. Ehkä tässä on hyvä vielä siihen jääkiekkoon, että se niin kuin joukkueen lajina, niin se oli äärettömän kasvattava. Mä olin aika paljon yksin mökillä hiekkalaatikolla tai veneellä, mutta sitten tuollaisessa joukkueessa sulle tulee ihan eri dynamiikka. Ja se oli kyllä tärkeä juttu, mutta tässä tietysti on erilaiset asiat ja Keskisen Heikki mua tuonne tähän purjehduksen pariin optimistiolalla innosti ja lainasi omaa venettä. Ja sitten mä sain valita, että saanko mä mopon vai tämmöisen Vihmin purjevene. Ja Lintusaaren Antilta sitten ostettiin käyttynä tuommoinen purjevene ja mopo jäi ajamatta. Seuraavassa kuvassa taisi olla vuosi 74, mikä on tietysti omalta kohdalta merkittävä juhlavuosi, niin oot Porin Jatsilla. Ja ehkä tästä niin kuin voisi nostaa ehkä sellaisen, että siihen aikaan tällaisia tapahtumia, niin miten liikuttiin? Joo, kyllä sinne taittiin bussilla kelkota Tampereella kautta, missä sisko opiskeli. Ja toi Perälän Jarmo, joka tuossa on mukana, niin kahdestaan liikuttiin. Mutta sitten meille paluumatka ei onnistunut ihan bussittamaan, kun me oltiin Porin Jatseissa myös musiikkia kuuntelemassa, mutta tapaamassa muita nuoria tietysti. Ja meni vähän pitkään, kunnes mä havahdun, että munhan pitäisi olla tuolla Vierumäellä Turvesuolla maanantaiaamuna kello 7. Ja Heinolassa. No joo, se on osa Heinolaa nykyisin. Silloin se oli vielä Heinolan maalaiskuntaa. Mutta ei siinä mitään, sieltä ei olisi ehtinyt busseilla, niin peukalo pystyy ja liftattiin. Mutta ei silloin tullut kyllä mieleen, kun nykyisin ajatellaan, että se olisi jotain vaarallista. Että tuossa rekkakuski otti meidät yön tunteina Lahdesta ja siinä just sen
Turvesuon kohdalla mä mietin, että jäisinkö pois, mutta mä katsoin, mitä mulla on päällä, ja totesin, että nyt pitää mennä kotiin vaihtamaan työvaatteet, että pääsee pyörällä taas Vierumäkeen. Et se oli tietysti silloinhan jaksaa nuorena mitä vaan, ja kesä on ja tota valosaa, niin kaikki oli ihan mukavaa. Mutta se mikä jää mieleen, että ei tullut koskaan ajatusta, että siinä olisi mitään riskiä liftata. Joo. Sä kirjoitit ylioppilaaksi vuonna 1976 Heinolan yhteiskoulusta. Saadaanko myös ylioppilaskuva sinne? Oliko sellainen selkeä käsitys, että mikä Timosta tulee isona, kun valkolaki laitot päässä? Ei mulla ole mitään aavistusta. No. Mutta menin kirjoitusten jälkeen, mä olin vähän nuori kirjoittaja, kun mä olin loikannut tuota seminaarin kansakoulusta kolmannelta oppikouluun. Siellä oli semmoinen opetusryhmä, jossa opetettiin näille opettajakokelaille opettamaan maalaiskouluissa. Niitä oli kolme luokkaa rinnan ja siinä sitten sai aika henkilökohtaista opetusta ja niin siinä Aili Salovaara, tämä opettaja, kysyi kolmannella, että haluaisitko mennä suoraan tästä oppikouluun, ettei tarvitsisi tuota neljättä käydä. Mä sanoin, että joo. Ja sitten kaikki meni hyvin, pääsykokeet ja muut, mutta sitten tuli vähän jobin postia, että piti kesällä tenttiä se neljäs luokka. Se oli hikinen homma. Sitten mä eka tentin jälkeen, kun mä olin juomassa teetä sen Aili Salovaaran kanssa, kun se kysyi, että miten tämä maantieto, että missä päin on tuollainen Ruurin teollisuusalue. Mä sanoin, että se on Saksassa. Ja sitten se sanoi, eiköhän tämä tältä kesältä riitä. siinä se neljäs luokka meni sitten. Mutta sitten mä olin vähän nuorempi kuin nämä muut kirjoittajat. Ja mä olin koko lukion siis aina vuoden nuorempi ja vähän en nyt sano, jälkeen jäänyt, mutta kun pelasin jääkiekkoa, niin pärjäsin noin fyysisesti niille kyllä, mutta sillä mä en ollut ihan vielä, mä havahduin vasta siinä viimeisenä talvena, että täällähän pitäisi vissiin opiskella ja kirjoittaakin hyviä numeroita, että se jäi vähän väliin, eli tietysti ylioppilaskirjoitukset meni hyvin läpi, mutta koska siellä tuli semmoinen kuin tulos, että viitta vaille kuusi laudaatturia. Sitä varmaan voi vähän laskeskella, että mitä se niin oikeasti tarkoittaa. Niin. Ettei ole kohta laadaa. Miten, mitä, jos nyt näkisit tuon ylioppilaslakissa olevan Timon, niin mitä evästyksiä antaisit Timolle elämään tai valintoihin? No, sillä lailla, että ei hirveästi tarvitse katua mitään, niin sanoisi näin, että pitää toteuttaa sellaisia asioita, mitkä kokee tärkeiksi. Eli niin, pitää lähteä liikkeelle ja se, että tekee niihin suuntiin asioita, mitkä tuntuu tärkeältä ja hyviltä. Tuolloin tuntui se, että kun mä pidän merelläolosta ja järvelläolosta ja navigoinnista, niin mä ajattelin, että musta tulee merikapteeni sitten varmaan. Ja se niin kuin tarttui sitten ja kävin myös sen mukaisen opinnot noin alkuunsa. Niin sä menit merimies ammattikouluun Helsinkiin ja vedit sen läpi ja sitten sen jälkeen osin sen tutkinnon ja tämän purjehdustaustan näkökulmasta, niin saat aika harvinaisen varusmiespaikan Upinniemestä. Tarinan mukaan yksi vai kaksiko sinne pääsi? No en mä sitä tiennyt paljon siellä on, koska kaikki oli vieraita, eikä sitä nyt siellä päässyt selvittämään, että mistä nämä on. Mutta Lahden sotilaspiiristä selvisi, että meitä oli kaksi, jotka pääsi laivastoon ja Upinniemeen. Ja tämä selvisi myöhemmin, kun mä olin sitten tuolla maanpuolustusmessuilla merivoimien virkapuvussa ravintolan aulassa odottamassa muuta väkeä syömään, niin tuli siihen herrasmies, joka sanoi, että aijaa, että sä oot laivaston miehiä, että hän on ikäluokkansa ainoa, joka on päässyt Lahden sotilaspiiristä laivastoon. Mä sanoin, että minä vuonna sä oot ollut? Hän sanoi, että 77. Mä sanoin, että ei pidä paikkaansa, mä oon se toinen. Se siitä pikkuhiljaa sitten lähti periaatteessa se ehkä ura urkenemaan. Ja varusmieskauden jälkeen niin menit kesävänrikiksi ja sitä kautta ajauduit ehkä sille sotilasuralle ja sitten kouluun. Seuraavassa kuvassa sulla taitaa olla jo kadettivaatteet päällä, mutta tämä ei taida olla Upiniemestä tuon taustan mukaan ja tämä ei taida sinänsä liittyä ihan niin kuin tuohon, voisi sanoa, sotilaskoulutuksen riitteihinkään. No perinteisiin se liittyy, eli tämä on siis mä olin
kesävänrikkinä eli aliluutnanttina, koska laivastossa ne on sillä nimikkeellä. Siihenkin liittyy hauska tarina, kun kaverini Veijo Korkkalainen oli alokkaana tuolla Tuusulassa ilmatorjuntarykmentissä, ja aliluutnanttina mä menin sitten siviileissä moikkaamaan sitä yksi ilta, ja soitin, että pitäisi saada Veijo tutse tänne sotkuun, ja viikko-ohjelmassa ei lukenut siellä mitään sille nuorisolle, mutta sieltä oli ilmoitettu, että täällä on vähän ylimääräisiä harjoituksia. Mä sitten soitin päivystäjä alikersantille ja kerroin, että täällä on aliluutnantti Timo Junttila, että mä haluan sen Korkalaisen tänne sotilaskotiin, ja siellä kuului hirveä töminä. Nämä ryhmäjohtajat piti neuvostokokouksia ja sitten tuli ilmoittamaan, että ei semmoisia olekaan kuin aliluutnantteja. Sitten mä ajoin sinne pihalle ja hain sen Veijon kahville. Mutta oli siis laivastossa, mutta sieltä mä kuitenkin päädyin rannikkotykistöön, ja tämä on kadetin häistä. Eli viimeisellä vuosikurssilla niin avioiduin täällä Heinolassa, pidettiin tässä rakennuksessa häitä. Ja niihin sitten kuuluu tämmöinen Sulhasen virkistäminen muun muassa tähän ohjelmaan. Päivähän on pitkä kuitenkin. No sehän on jo, siinä on perinteitä riittää ja näin. Siinä oli avioitumisessa, ainahan pitää olla tietysti ihan rakkaussyyt ja varmasti olikin, mutta mulle keväällä ilmoitettiin tuolloin, kun mä halusin Isosaareen Helsingin edustalle töihin, kun niitä paikkoja jaettiin, että mihin mennään. Ja sieltä oli Eversti ilmoittanut, että se joka on perheellinen, vaikka vaimonkin verran, niin se jää tuohon Isosaareen, että sinne odotetaan kouluun muun muassa lapsia, kun sillä oli koulu siellä saaressa. Ja se oli niin kuin lähtökohta, että olisi niin kuin toiveita päiväkotiin ja kouluun sinne, jos on perhe. Menit naimisiin ja kun sitten mä ilmoitin sen naimisiin menon jälkeen, että nyt tämä homma on hoidettu, että on se Isosaari nyt varma, niin no nyt täällä vaihtui tämä Eversti, että sillä onkin uudet ajatukset. Ja mä pääsin sitten Upinniemeen. Ja myöhemmin Isosaari. Niin, ympyrä sulkeutuu. Seuraavassa kuvassa sulla on sotilasuraa jo jonkin verran mennyt eteenpäin, ja sitä ei moni niin kuin ehkä ajattele varsinkaan tuolloin, mutta ehkä nykyaikana se on vielä itsestään selvempää, että sotilasura on itse asiassa aika kansainvälinen ura. Ja tässä sä oot Libanonissa 97. Joo, mä pyrin tuonne kriisinhallintajoukkoihin tai rauhanturvajoukkoihin, niin kuin silloin sanottiin, heti luutnanttina, ja ajattelin, että kyllä mun pitäisi päästä, ja en mä sitten päässyt ennen kuin tuossa majurivaiheessa 90-luvulla, niin sitten vasta 96 alkoi tärpätä ja oli tämmöinen pataljonan kakkosen paikka, eli pataljonaupseeri Libanonissa, missä tässä ollaan. Ja se tietysti oli yleensä aina se ensimmäinen kansainvälinen posti, että mennään rauhanturvajoukkoihin. Nythän tässä tilanne muuttuu ja lähdetään NATO-postille varmaan ensimmäisenä kriisihallintaan, mutta me tehtiin meidän kadettikurssista semmoinen 40-vuotiskirja. Meitä on 7 amiraalia ja kenraalia ja sitten on tietysti 85 muutakin upseeria, jotka on hengissä. Ja tehtiin julkaisu, niin siinä keskiaukeamalle pistettiin, että missä päin maapalloa me ollaan oltu töissä. Ja kyllä se aika hyvin täyttyi. Et me siinä 90-luvulla tapahtui tämmöinen raju kansainvälistyminen tälle työlle, ammatille. Libanon oli tuolloin, voisi sanoa, aika kova paikka, ja se oli tietysti sun ammattikunnalle, niin tehän olette varautuneet ja kaikkea muuta, mutta jäikö sieltä jotain erityistä oppia mielen päälle sille sun tulevalle työuralle? No ehkä pari asiaa. Yksi oli se, että sehän oli 450 suomalaista sotilasta siellä, miehiä ja naisia, ja niistä 95% oli reserviläisiä, eli se oli tuommoinen vuoden mittainen kertausharjoitus, jossa oppi tuntemaan, minkälaisia nämä ihmiset on, ja piti läheisessä yhteistyössä saada asioita aikaan. Joo. Seuraava kuva on perhekuva, ja se ajoittautuu tuonne, olisiko 2001 paikkeille, tai ainakin mä nyt käytän aasinsiltana sitä. Silloin se oli toisessa kansainvälisessä tehtävässä New Yorkissa, ja se oli vähän erilainen komennus, koska sulla oli perhe mukana siellä. Mutta ei sekä nyt sitten ihan hirveän rauhallinen ajanjakso ollut 2001 syksyllä New Yorkissa. No joo, 9/11 silloin osui kohdalle. Siinä kesäkuussa oltiin vielä käymässä siellä kaksoistorneissa kollegoiden kanssa. Mulla oli 90 kollegaa eri maista, ja tutustuttiin New Yorkin johtokeskukseen, joka oli tornissa numero 6. Ja sitten kävi näin tietysti syksymällä, että myös se torni 6 meni nurin, kun ei se kestänyt se johtokeskuskaan, kun 1 ja 2
kaatuu. Mutta siinä tietysti on se, että kun oli Libanon taustalla, jossa tykistö jyly sieltä Israelin puolelta oli jatkuvaa ja semmoinen tietty valmiudessa olo, niin toi niin kuin sotilaalle se ei ollut paha olla siellä maalialueella, mutta perheellehän se on aika ikävä tilanne ja heidän niin kuin koulunsa oli siellä alakaupungilla näiden lasten, tuo YK kansainvälinen koulu, että sieltä näki suoraan näiden tornien tuhoutumiseen ja lapset tietysti otti sen aika vakavasti ja heille kyllä järjestettiin silloin aika hyvin, siellä osattiin pitää debriefingiä eli keskustella se asia, kun siinä oli 900 paikallista lasta ja 900 maailman lasta koulussa, niin siinä oli paljon lapsia, joiden vanhemmat oli töissä siellä torneissa. Joo. Mutta se oli varmaan, niin kuin voisi sanoa, tuollaisen valmius- ja kriisinalan ammattilaisen näkökulmasta sinänsä haasteellinen tilanne, kun siellä oli perhe kuitenkin läsnä ja sitä no piti purkaa niin vähän eri lailla myöskin. Totta, että itseä työllisti sitten toi meidän suurlähetystön tai Suomen YK-edustuston valmiussuunnittelu ja konsulilla apuna olo siinä, että jäljitettiin, onko suomalaiset missä siellä. Mutta perheen kanssa aika mielenkiintoista sitten, kun se New York vähän hiljeni ja ne, jotka pystyivät lähteä pois, ne lähti ja meidän perhe jäi sinne Upper East Sidelle kerrostaloon. Ja nämä vähän kyseli, että jäädäänkö me niin kuin tänne, kun nämä muut lähtee täältä pois. Ja tyttö siinä kysyi lokakuun alussa sitten perjantaina päivällispöydässä, että meidän ainoa, että isä, että aikooks nämä amerikkalaiset niin kuin hyökätä nyt sinne Afganistaniin? Mä sanoin, että mistä sä tuommoista oot saanut päähässä? Sanoin, että amerikkalaislapset puhuu koulussa sellaista. Ja mä sanoin, että no en mä nyt osaa sanoa siihen, okei, että ei se nyt ole varmaa. Ja näin jotain epämääräistä vastasi. Ja sitten se kysyi seuraavaksi, että jos amerikkalaiset hyökkää sinne, niin jäädäänkö me asumaan tänne sotaa käyvään maahan? Mä sanoin, että no ei tässä nyt oikein ole vaihtoehtoja, kun mun isän työ on nyt täällä ja ei meillä ole täällä mitään vaaraa. Että no sitten se kysyi, että entäs jos ne afganistalaiset tulee tänne, että jos ne hyökkää tänne. Mä sanoin, no eihän ne tänne ole hyökkäämässä. Mitä sä isä tarkoitat? Justhan ne pani kaksi tornia nurin. Et siinä niin kuin 8-vuotiaalta tulee vaikeita kysymyksiä. Ja. Mutta kyllä siinä sitten tietysti hekin kasvoi. Meillä oli semmoinen pakopaikka New Yorkin pohjoispuolella kollegan asunto, että päästiin maaseudulla aina viikonloppuisin. Sitten te palasitte Suomeen ja sulla tämä sotilasura tietysti jatkuu. Siinä sun johtaminen oli niin kuin kuitenkin, sun oli melkein 20 vuotta sitä johtamista, niin miten se johtaminen oli kehittynyt? Tässä kuvassa tämä kuva taitaa olla, minkä tuolta tulee, niin onko se teidän henkilökunnan jonkinlainen kirjelehtinen, joka on sulle jostain ajankohdasta niin kuin tehty? Joo, ehkä siinä on pari asiaa. Voi olla, että se mennään vähän aikaa taaksepäin. Tämä on Kotkasta. Kun mä palasin Libanonista, niin menin Kotkaan alle 40-vuotiaana maavoimien joukko-osaston komentajaksi. Mutta tässä johtajana kehittymisessä, kun viittasin tähän Isosaareen, niin mä sitten pääsin sinne jo alle 30-vuotiaana linnakkeen päälliköksi. Ja se oli mielenkiintoinen paikka. Silloin oli Neuvostoliitto vielä olemassa ja Isosaari oli niin kuin Neuvostoliiton vesialueen ja presidentinlinnan välissä tykistövalmiudessa. Ja siellä oli semmoinen 70 palkattua ja parisataa varusmiestä. Ja sinne johtajana oleminen, niin meillä oli koulutettu aika yksi niittinen se johtamistapa kadettikoulun pohjalta. Ja siinä sitten tuli semmoinen ilmi, että mä en oikein saanut niitä innostumaan. Ja mä mietin sitten kesälomalla purjehtiassani H-veneellä uuttöötä kohti vastatuuleen ja oli niin kuin pipo silmillä, ja että missä tässä on vika, että onko nämä kaikki ihmiset väärässä vai minä, ja se oli sitten se vai minä. Eli piti lähteä niin kuin uudestaan ajattelemaan sitä, että täytyy hakkia luottamusta niiltä ihmisiltä, arvostaa heitä, kuunnella ja delegoida. Ja sitten kun meni 2,5 vuotta näillä opeilla, niin oli tosi kiva johtaa. Ja se oli semmoinen niin kuin yhdyskunta, koska siellä asuttiin, että nämä perheineen asuivat, siellä oli koulu ja kaikki niin kuin elämä oli siellä saaressa. Et se oli semmoinen hyvä kokemus tämmöisestä yhteisöstä, niin kuin kyläpäällikkönä olemisesta, jossa asiat voi saada toimimaan, jos oivaltaa asioita. Otetaan tässä vaiheessa illan toisen vieraan, me ollaan pyydetty heiltä aina kysymys toiselle vieraalle. Niin Westerlundin Erkka, joka siis tulee myöhemmin tänään lavalle, niin
on kysynyt, että miten niin kuin näette tällainen itseohjautuvuus, kun on korostunut termi ehkä nykyään niin kuin tällaisessa modernissa johtamiskielessä, niin mitä se tarkoittaa niin kuin puolustusvoimissa tai armeijassa ja mitä mahdollisuuksia sillä on? Joo, tämä on erittäin hyvä kysymys sinänsä, että tässä myös valmennan, eli mentoroin näitä sotakorkeakoulun oppilaita ja keskustellaan tästä aika paljon. Ja sehän on ristiriitainen asia, kun sotilaselämässä ajatellaan, että pitäisi kuitenkin aina olla se, että on selkeät määräykset ja niitä noudatetaan ja niistä ei sitten niin kuin poikettaisi suuntaan tai toiseen. Mutta toisaalta sit operaatiotaito ja taktiikka, josta nyt puhutaan tuolla Ukrainan suunnallakin, että millä saavutetaan menestystä sodassa, niin sillä siellä pitää olla niillä komentajilla selkeä ilmaisu, että mitä halutaan saada aikaiseksi, että nyt halutaan Hersoniin mennä, mutta se pitää osata sitten antaa niille alijohtajille selkeät päämäärät, että he kykenevät sen toteuttamaan. Ja niille alijohtajilla pitää aina olla kyky itse johtaa sitä omaa joukkoaan sen päämäärän suuntaisesti. Että sodan johtamisessa sillä on erittäin suuri merkitys ja kasvattaa näistä upseereista itsenäisiä ajattelijoita, jotka ottaa selvää, mikä se päämäärä on, ja sitten lähtee viemään sen päämäärän suuntaan asioita. Mä esimerkiksi sain tehtäväksi tuonne New Yorkiin silloiselta lippuamiraali Kaskealalta, että Timo, että sun hommana olisi 3 vuodessa saada Suomi pois tuolta Libanonista. Me oltiin oltu 19 vuotta se pataljoona siellä, että se ei ole hyvä juttu olla niin kauan, että koita tehdä sille jotakin. Ja siinä 3 vuoden jälkeen Suomen pataljoona vetäytyi sieltä. Onnenkantamoinen oli se, että Israel lähti Pohjois-Libanonista ja sille oli edellytykset tälle hommalle. Tuuriakin pitää olla. Sitten sun seuraavalla työuralla on sellainen aika mielenkiintoinen, siitä on seuraavana kuvana sellainen piirroskuva. Käsitykseni mukaan tämä liittyy näihin maanpuolustuskursseihin ja siihen aikaan. Olenko mä oikeassa? Joo, kyllä toi on. Mä olen lähtemässä pois. Mä olin siellä 10 kurssia johdin ja tässä mä olen lähtemässä Suomenlahden meripuolustusalueen komentajaksi, eli vastaamaan tuosta itärajalta tuonne Hankoon meidän meripuolustuksesta. Ja nämä sitten antoi läksiäislahjalle tämmöisen taulun, jossa Timo on lähdössä töihin, niin sillä pitää olla omat työvälineet, kun se menee merivoimiin. Mä harrastin silloin jo melontaa, niin ne piston kajakin siihen mukaan. Ja tämä on ihan hyvä. Se oli hyvä pieni työyhteisö, niin kuin siinä näkyy, että piirtäjä on tuossa keskellä tuo ketuksi naamioitunut. Aha, ok. Meinasin sanoa, että ei tuo kettu, mutta kuitenkin oli. Niin sieltä sä lähit sitten Suomenlahden meripuolustuksen komentajaksi, jossa taitaa seuraavassa kuvassa olla samalla sun 50-vuotisjuhla. Joo. Juhlakuva. Silloin varmaan niin kuin aika paljon jo, niin voisi sanoa, ne johtamisen opit puolustusvoimissa oli aika paljon muuttunut siitä, kun 80-luvun alussa johtamista opettelit ja opiskelit. No se on totta, joo. Tässä voidaan tehdä taas vähän aikahyppyjä, että toihan on tosiaan on siinä 2007 vaiheessa, mutta jo 10 vuotta aikaisemmin, silloin 1998 puolustusvoimat muutti koko järjestelmää ja olin silloin Kotkassa ja sillähän taas tapahtui tämmöinen, että mentiin 6 kuukauden lyhimpään palvelukseen ja siinä samaan aikaan tehtiin tämmöinen syvä johtamisen ottaminen käyttöön. Ja se Miten se tarkoittaa? No se oli aikamoinen mullistus siihen, että otetaan kitarisat suusta ja pannaan nurkkaan ja sitten ladataan uusia ajatuksia meidän sotilasjohtamiseen, missä kulmakivet oli tämmöisiä kuin luottamuksen rakentaminen, ihmisten yksilöllinen kohtaaminen, inspiroiva tapa johtaa ja sitten vielä tämmöisiä motivoiva johtaminen. Ja nämä asiat, kun sitten rakennettiin oppikokonaisuudeksi Vesa Nissisen, joka Deep Leadia nykyään johtaa samoilla ideoilla vie yritysmaailmaan, niin siitä tuli moderniin ihmiskäsitykseen perustava johtamistapa, joka hyvin upposi meidän nuorisoon. Vaikeus oli siirtää sitä meidän henkilökuntaa. Mutta tietysti siitä on nyt tultu jo niin pitkälle, että meidän kadetit on kasvanut ja nuoret johtajat on kaikki sisällä siinä jatkuvan kehittämisen ja kehittymisen näkökulmassa. Ja eikö siinä ole aika paljon niin kuin mittareita siinä johtamisen kehittymisessä ja sitä seurataan?
ihan niin kuin... Kyllä, että jokaisella on oma kansio, johon sitten sitä omaa johtajana kehittymistä. Ja otetaan vastaan palautetta. Se on ehkä se iso asia, että et johtaja pystyy ottaa vastaan sitä myös kriittistä palautetta kehittyäkseen, kun aina kaikki ei mene kuitenkaan ihan niin kuin pitää. Ja kaikki ei ole sitten synnynnäisiä johtajia, mutta johtajaksi kasvetaan. Ja tätä mä sanoin näille nuorille johtajaoppilaille monta kertaa, että se on niin kuin haaralt hirmuisessa. Siinä on kuva, jossa haaralt tulee sieltä tohtori Sykerön vastaanotolta ja koko kylä on kokoontunut kuuntelemaan, että mikä sillä haaraltilla on, niin sillä oli karisma. Ja jos ei sitäkään nyt ole kaikilla, niin silti johtajaksi voi kouluttautua ja oppia. Joo. Sulla varmaan voisi sanoa puolustusalan ammattilaisena, niin tämä on hirveän itsestäänselvyys, mutta aika paljon voisi sanoa 80-90-luvun taitteessa monet eurooppalaiset maat laski, voisiko sanoa, puolustustasoaan, kun maailma siirtyi toisenlaiseen aikaan. Ja puhuttiin tällaisesta suomalaisesta kokonaisturvallisuuden mallista. Ja Suomea pidettiin vanhakaltaisena. Mitä se teidän upseeristossa, oliko teillä kovia paineita silloin, kun muussa Euroopassa tehtiin näitä muutoksia? Ja onko nyt helppo olla jälkiviisassa? No ei se helppoa tietysti olla jälkiviisas, mutta täytyy sanoa, että joskus on hyvä, että organisaatio on oikeinkin jäykkä. Puolustusvoimat on tuossa mielessä sen, kehittäminen on niin jäykkää. Kun meillä on rahaa vähän, niin aina tehdään semmoisia investointeja, jotka pitäisi olla niin kuin Hornetit 30 vuotta käytössä tai tykistöä tai jotain järjestelmäkokonaisuuksia, niin se jäykistää sitä. Tämä asevelvollisuus oli vähän katkolla, myönnetään, niin 2000-luvun puolivälissä tuli tämmöistä ajattelua, että jos Suomenkin ammattiarmeija riittäisi. Me jakaannuttiin vähän koulukuntiin. Itse olin siellä asevelvollisuuskoulukunnan puolella ja me voitettiin se taisto. Puolustusvoiman komentajat on ollut aina semmoisia, että heille on ollut selvää, että tämä on asevelvollisuusarmeija. Ja nämähän on kuitenkin meidän parlamentaarisen järjestelmän päätettäviä asioita. Että se koettiin, että se on Suomelle hyväksi ja se on ollut hyvä ratkaisu. Mutta sitten tullaan esimerkiksi asejärjestelmiin 2005 vuonna, niin tehtiin tämmöistä tieteellistä lainausmerkeissä, kun sotilaat sitten tekee, niin analyysiä, että mitä järjestelmiä maavoimat tarvii pärjätäkseen venäläistä asevoimaa vastaan. Niin siellä vaan tuli kriteerien analyysien jälkeen aina vastauksessa, että tämmöinen raskas raketinheitin olisi hyvä. Eli vastaava laite kuin mitä nyt toi HIMARS, millä Ukraina nyt pärjää, niin sellaisia meille päätettiin silloin hankkia, ja nyt niihin hankitaan, viimeisin päätös oli 540 miljoonalla eurolla lisää ampumatarvikkeita, kun meillä on ne laitteet olemassa ja hankittuna Hollannista käytettyinä halvalla, niin kuin pieni maa tekee, mutta meillä etupellossa näitä on tehty, mutta aina niin kuin systemaattisesti sitten ottaa huomioon sen pitkäjänteisen kehittämisen. No. Seuraavassa kuvassa on kuva sun... Vissiin liittyy sun yhteen työkomennukseen Yhdysvaltoihin, mutta mä ajattelin, että otetaan se tässä vaiheessa, että sä oot matkustanut aika paljon, ja tässä sä taidat olla, onko Coloradossa? Joo, tää on semmonen Yhdysvaltojen ilmavoimien järjestämä yksi vuodessa tai kaksi näitä maavoimat, ilmavoimat, merivoimat ja tiedustelupuoli järjesti, niin tää on Colorado Springsissä, jossa käytiin tutustumassa heidän avaruuspuolustuskeskukseen ja sitten Pohjois-Amerikan ilmapuolustuskeskukseen, mutta se oli just hupaisaa, että lentäjät sitten vie meitä ratsastamaan siellä. Mut mitä sä oot näillä erilaisen ulkomaan komennuksella niin oppinut Suomesta tai suomalaisesta? Kyllä varmasti se tulee, semmoinen perusasia on, että me ollaan, että puheet ja teot vastaa toisiaan. Et mä en halua kansallisuuksia lähteä vertailemaan, mutta silloin ihmisille syntyy meistä ja me luodaan semmoinen tuntu, että jos me jotain sanotaan tekevämme, niin sitten me tehdään se. Mutta on hyvin paljon erilaisiakin kulttuureita tässä asiassa. Että amerikkalaiset pitää meistä siinä mielessä, että ne osaa erottaa, että me mennään niin kuin suoraan aina asiaan ja sitten me käydään ne asiat läpi. Ja sitten meillä small talk on niin kuin erikseen, vaikka ei suomalaiset sitä osaakaan. Mutta että meillä on se asiavoittoisuus edellä. Se voi olla vähän tylsääkin joidenkin mielestä, mutta näin se vaan on.
Seuraava kuva liittyy sun rakkaaseen harrastukseen, jossa me nähtiin jo vähän työkavereiden pieni huomautus, vai en tiedä käyttikö komentaja liikaa aikaa melontaa, kun se oli siellä taulussa. Mutta sä oot aika paljon harrastanut, että melontaa harrastat vieläkin. Mitä tämä melonta antaa sulle? No se antaa semmoisen rauhan. Tuossahan kun yksin meloin, mä sain kiellon siihen tuossa Helsingin edustalla, kun oli ollut vähän kovia kelejä ja tuli vähän puljattua vedessäkin. Se johti sitten kuivapuvun hankintaan ja melontaseuraan liittymiseen, kun tuli vähän kritiikkiä kotoa, että toi saisi pysyä hengissäkin. Mutta se antaa semmoista niinku haasteita, että voi mennä vaativiinkin olosuhteisiin, mutta sitten se antaa myös semmoista aikaa, jossa sä voit ajatella. Ja luontoonhan toi luo suhteen. Mä oon veneillyt ja purjehtinut, mutta vain kajakilla pääsee semmoisiin paikkoihin, jossa pääsee lähimmäksi luontoon. Joo. Menemättä nyt uimaan. Tää on Kroatiasta, missä on vedetty siellä retkiä. Lastavuon saaren kierto oli tuossa aiheena, Splitin edustalla. Etkö sä viime kesänäkin ollut jonkun retkikunnan tai miten, miksi sitä sanotaan? No, meillä on Helsingin melojat toistaiseksi vielä, mulla kotiseura, senkin voi vaihtaa, jos Heinolasta löytyy melontaseura. Niin me vedettiin parin kaverin kanssa Ahvenanmaan retki sillä lailla, että meitä oli 24 melojaa ja me tehtiin siellä sitä. Ei menty siis melomalla sinne, vaan siellä kierrettiin Pohjoiskärki. Ja ollaan teltassa, jokainen omassa teltassaan ja omilla keittovälineillään ja semmoista maanläheistä puuhaa. Mä pyysin sulta Heinolasta sellaisen kuvan, joka herättää sulle tunteita ja on rakas kuva. Ja kun se on tässä seuraavassa, niin mä en tiedä, mitä tässä tarvii edes ehkä niin kuin kysyä. Tässä yhdistyy aika paljon sitä, mitä ollaan puhuttu, sitä melomista, vettä ja rauhaa. Tyyni, kaunis sää. Mutta ehkä mä tavallaan ehkä haluaisin kysyä sen, että mä tiedän, että ollaan joskus puhuttu siitä, että kun ylioppilaana sitten ajattelit maailmaa auki ja lähdit kotiseudulta suureen maailmaan, etkä koskaan palaa, niin etkö sä Timo paluu muuttaja vuosimallia 23? 22. Nyt kesäkuuta. Joo, se näkökulma nuorella ihmisellä on, tuossa tapahtui ehkä se Merimies-ammattikoulun aikaan, kun sai asua Helsingissä puoli vuotta ja siinä niin kuin avautui vähän silmät isompaan maailmaan. Silloin ehkä ajatteli, että nämä ympyrät on ehkä liian pienet, mutta sitten elämä on opettanut, että maapalloa kun katsoo ja liikkuu, niin ratkaisevaa on se, mitä ne ihmiset on missäkin. Ja täällä mulla on tietysti se, että on läheisiä sukulaisia ja omaisia, mutta täällä on myös lapsuuden ystäviä ja semmoinen ilmapiiri, joka tuo takaisin Heinolaan. Että ehkä opiksi voisi sanoa nuorisolle, että kannattaa opiskella, kehittää ja lähteä ja tehdä niitä asioita, jotka kokee oikeiksi, mutta ei koskaan pidä niin kuin sulkea portteja, vaan täällä on ollut aina kiva käydä. Kesämökki tuolla Evossaaressa on pitänyt, ja miksei Heinolan valtuuskunta pitänyt niin kuin Heinolan asioista tarkasti Jyvällä ja Itä-Häme. Mutta sitten tulee se, että siinä mielessä, että ei niin kuin väheksyisi semmoisia ihmisiä ja pientä paikkakuntaa, vaan kysehän on siitä, että me ollaan samanlaisia ihmisiä, kun se ratkaisee, miten me suhtaudutaan toisiimme ja millä lailla ne asiat järjestyy. Tämä on niin kuin, mä tulin tänne Vuosaaresta, jossa jos mä haluan terveyskeskusajan kiireettömästi, niin se on 3 kuukauden päässä. Mä sain viikonloppuna silmätulehduksen tuolla metsällä metsästämässä ollessa ja tänä aamuna soitin ja nyt mulla on silmät aika hyvässä kunnossa, koska lääkäri antoi mulle tipan sitten saman tien täällä Heinolassa. Ja tuolla Helsingissä mulla olisi 3 kuukautta vielä siihen lähimpään lääkäriaikaan. Tässä on aikamoinen ero. Arvostakaa sitä. Tästä kuvasta vaan sen verran, että tästä ei näy oleellisin kuitenkin, miksi tuo vene on liikkeellä tuossa joella. Paikkaa ei voi sanoa, koska ne on aina herkkiä asioita. Mutta tästä puuttuu ravut. Niinpä. Meillä on lopussa tässä tällainen sanapari tai tällainen kysymys, että mulla on muutama kysymys tässä ja
vastaa yhdellä sanalla, mikä tulee mieleen tai lyhyesti. Onko tämä nyt se Jussi Niinistön vaihe, mun entinen esimieheni, niin se sanoi tässä vaiheessa, että nyt minä lähden täältä pois. Tämä on hieman yllätysnumero, tämä on siltä varin yllätysnumero, että itsekin sain tämän lapun tänne tullessa käteen. Mutta nämä on helppoja kysymyksiä, mä uskon Timo, ettei sulla ongelmaa. Ensimmäinen kysymys. Mikä on suosikkisanasi? Suosikkisana? Niin. Saa sanoa, mikä ekana tulee mieleen. Niin, se pitäisi sanoa, mikä tulee ekana mieleen. Mutta... Heinola. Heinola. Hyvä. Apuja tuli. Joo. Mikä sytyttää sinut? Sytyttää. Sytyttää sinut. Voitto. Ei voitto, ei ole se. Voitto oli ehkä yritysmaailman sana, vaan se on tämmöinen innostus. Mitä ääntä rakastat? Heinola. Lintujen ääntä. Lintuja. Mikä Lintutalo, Heinola. No. Mikä olisi voinut olla ammattisi? Lääkäri. Ja viimeinen, Heinolassa. Jyrää. Hyvä. Kiitos. Meillä on Timo tästä siviilirohkeudesta, jos EVP:lle näin voi sanoa, niin muistona yksi kuva ehkä mennään ehkä merkittävimmistä maanähtävyydestä, eli rautatietornista, sama kuva mikä on tuossa. Kiitoksia Timo erittäin paljon. Tässä vaiheessa en nouse sinänsä seisomaan, kun mä tiedän, että meidän päät häviää ja varjot muuttuu, mutta kättelen myöhemmin. Ja kiitoksia vieraille. Pidetään nyt 15 minuutin tauko ja aloitetaan 7:00, jolloin meillä sitten toisena illan vieraana on valmentaja Erkka Westerlund. Kiitoksia. Kiitos vielä kerran. Kiitos Jari. Kiitos. No niin, mainiota. Tuttu silta. En ole pudonnut tuolta.